kaikki nyt muokataan Magigar tänne sisko. Niin se saa nyt veljen, niin tehdään se. Silläkin on vähän sama oireet kuin tän naamassa. Tällainen, mut vaan valkoinen. Se on vaikka tänne ikäinen, se on lähellä mua. Mä oon kohta 13-vuotias. Nyt mä varmaan sijoittelen, että tuolla tulevaisuudessa varmaan, kun mä katson tätä videota, niin mä oon varmaan jo 13-vuotias. Ei tyttöjen huolta. Ei pitää väriä sen hiukset. Oota mun... valkoinen oranssi. Ei! Valkoinen. Pysää tummemmaa. Ei kun ei. Sitten voitte vaikka kertoa kommenteissa, ootko tekin tehnyt jonkun Pokemon-hahmoista. Magikarp on mun lemppari. Ja... niin. Tää on hieno. Nyt mä tykkäisin tästä. Mikä ne kummatkin? Tää. Joo, tätä on hänelle pitkä tukka. Ei. Tää on hieno. Hennes brother is coming very, really cute. Vähän harmaat vaikka. Laitetaan piiloon ne. Vaikka vaalee tämä. Sisko laittaa vaalea oranssi. Sitten valkoinen. Cool! Korvat. Ei. Ootsakaan mä valitsen jonkun musiikin. Anteeksi. Jos tää näyttää erilaiselta, mutta vähän... mä vahingossa tää puhelin sammu, niin mun pitää yhdistää ne jutut yhteen. I'm gonna make you mine.
Välin taas alkaen. Say you, I'm gonna say you, I'm looking at the sun, I'm gonna thank you. You say you need me, you say you don't believe me, and I can jump into never, never, never leave me. No one scares me, to command me, walk into an empty room, and demons dancing. No one understands me, just to command me, command me, I'm gonna love the demons dancing. Why do I talk it alone? Do I don't say I don't know? No, I can't tell you the time. Oh, it's all yours. I'll take you into my arms. Don't you flip in my face. Fall inside the rabbit hole again. Tää aika siistin näkönen tää kala. Uuuu! Siskö nää lisää tolle toiselle? Ja pahillakin voi olla tällä hiukset. Mut mä en nyt lisää. Oota, mä laitan. Mun piti laittaa näin. Mitä on ihan? Tämä. Sitten pikku hattu sille. Te ootte varmaan nähnyt jossain episodeissa, että mä oon vaihtanut mun Magikarpin hatun. Escape me, I'll always wait for you, I'll always be waiting. Ihana. Cause you cannot escape me. Täällä on aika paljon asioita, mitä mä haluaisin laittaa sen päähän. Mushroom! Tää on se päähän mushroom. Tässä on sit sen nimi. Ei, mitä mä tein? Okei, kirjoitetaan uudestaan. Tuossa. Ja se on vesi. Ja se leveli pois oli vaikka... No, noin vahva olla. Se on vähän sama sininen ja sininen. Mä näytän katsoa tänne. Sitten tausta. Musiikki, get out! Oh. Anteeksi, jos tää näyttää erilaiselta, mutta vähän... Mä vahingossa tää puhelin sammu. Niin mun pitää yhdistää ne jutut yhteen. I'm doing another little to do it, it's right you. No, they're right you. I'm just going to say to you. No, initiate you. No one's understands me. Just get to remember me. That you love me. No one understands me. Just get to remember me. I'll get to remember how the world is demon's dancing. I'll drag you into my arms. Let you dip in my thighs. Fall into another dorm and that's the... Track you into my heart. Close you deep in my thoughts. Fall inside the rabbit hole again. Rabbit hole, rabbit hole, rabbit hole. Rabbit hole, say you, I'm gonna say you, I'm looking at the sun, I'm gonna thank you. You say you need me, you say you don't believe me, and I can jump in to never, never, never leave me. No one scares me, just to command me, walk into an empty room, and the demon's dancing. No one understands me, just to command me, command me, I'm gonna love the demon's dancing. Why do I talk it alone? Do I just say I don't know? No, I can't tell every time. Oh, it's all you. I'll take you into my arms. Don't you dip in my thighs. Fall inside the rabbit
ikka aika siistin näköinen tää kala. Koska nää lisää tuolle toiselle. Tää pahillakin voi olla tällä hiukset. Mut näin nyt lisää. Oota, mä laitan. Mun piti laittaa näin. Mitä on ihana? Tämä. Sitten pikku hattu sille. Totta kai mä nähnyt jossain episodeissa, että mä oon vaihtanut mun Magikarpin hatun. Ihana. Cause you cannot escape me. Täällä on aika paljon asioita, mitä mä haluaisin laittaa sen päähän. Mushroom! Mikä on se päähän mushroom? Tässä on sit sen nimi. Ei, mitä mä tein? Okei, kirjoitetaan uudestaan. Ja se on vesi, ja se leveli pois ei vaikka niin ei vahva olla. Se on vähän sama sininen ja sininen. Ja mun oli katsoa tänne. Sitten tausta. Musiikki, get out! Oh. Nyt taas sammu puhelin. Nyt ei kuule musiikkia, mä tiedän. Laitaa siellä joku vesi taustalle. Sitten mä vähän aikaa aloin panikoimaan. Mä en nyt panikoinut niin pahasti. Nyt silleen panikoin. Ja sitten se yhtäkkiä vaan, kun mä aloitin tämän videon, niin sit se alkoi vaan vähän tehdä asioita. Ja sitten mä silleen tällainen kurva. Se haluttaa, että tein joku videon näistä kahdesta. Okei.
Mutta me papa, minä olen minä. Vähän kuin isoveli. Se on sille sama. Se on vähän tummempi. Tuossa on niin. Sitten jo varmaan mietitte, että kuka tee on. Tuo nimi on väärin. Se on sitä... Tää ei oo Pennywise, tää on... Tää on siitä pelistä se Piggy. Ja tää on, nää on yhdestä Dark Deception. Se on semmonen Dark. Minä. Se on TikTok-hahmoja, YouTube-hahmoja, Piggy, Kigeo. Miks siinä on Keo? Ottaako? Siitäkin on Piggy-pelistä. Undertale. Paikoversio. Nyt meillä on kaikki tällaista apinaa. Mitä sulla on ollut tässä on värinen? Silmän joku sen sisko. Keiko? Juti? Ei sillä nyt ihan. Laitetaan sen sisko. Vähän vaaleammaksi. No niin, nyt teillä on vähän saman väriset silmät. Vahvili tapa. Niin, se on sieltä. Ja mä voin tehdä videoon myös. Se on tuo mun TikTokissa. Se on tuo meidät paikka jonne. Missä ois kiva? Tästä on tuossa video. Ei joulua. Tästä. Oho. Älä, happy day! Mäkin tarvitsit makaa. I'm enjoyed! Tämä on kyllä video. Seuraavassa videossa tämä pikkuinen on mennessä nukkumaan. Näillä kummallakin on hattuja päässä. Ja ne hyvä samat korvat. Ne vaan jutut tossa. Laitetaan nyt nimet esille. Nimit esiin. Annin mama for you too. Sillä on kuva päästäkin. La. Nyt on. Jos sä mietitte mikä on mun eläin tässä pelissä, niin se on tää. Hetkinen. Se näyttää Pikachulta. Nää on siistejä. Anteeksi! Sitten joku on vaikka tää. Tää on hieno. Tää pitäis olla mun. Tässä on vaikka... Tuo meillä Cupheadin on meidän vieressä napa. Tää on sepe. Mulju. Niin, onko täällä opina? Jees, täällä on mangi. Mangi is hiding. Apina on se, kukaan on täällä mun videoissa. Kertokaa kommenteissa, jos te haluatte, että mä piilotan jotain videoihin. Ja te sitten kerrotte, että kuinka paljon tykätkää tästä videosta. Enemmän haluaisin, että te tilaisitte. Koska
kohta mulla on 100 tilaajaa. Kiltti! Ja se odottaa mua TikTokissa. Mä näytän teille sitten lopussa. Okei. Okay.